Mä vain kuljen pilke silmäkulmassa. Juhannus, joulu ja uusi kiinni pois kun pääsen kupliimiin. Ei kapteeni omaa myönnä, anomus perseeseen. Ei oo enää ei oo päällä aitan alta. Pyörän, joka jäänyt oli varivainajalta. Pyörä oli hyvin huonokuntoinen, mutta Einarihan kuntoon laittoi sen. Sitten ajeli hän pitkin raittia, meni kioskille, osti sieltä spraittia. Spraitin jo ja aikoi mennä lukemahan aljaa, mutta isot pojat tarjosivat ykköskaljaa. Einarihan sanoi, en kaljaa juo, pojat sanoi tätä olla kiire äidin luo. Einarihan katsoi vähän aikaa, näkis jaskaa, sanoi sitten pullokalja, spraitti onkin paskaa. Sanoi sullahan on kummirenkaat, miten tuolla fillarilla naisten kanssa hengaat. Eihän sinun mukaista et koskaan tyttö kulkee, naiset siitä tykkään äsken jätkän kummit pukkee. Ja sullahan on feminiini mankeli, ei pukkellesi istu kukaan.